vielä, sillä on ohut oljenkorsi olemassa. Kiekon ottaa Cook. Cookilta kiekko keskelle ja sinnehän se menee! Ei siinä kauan mennyt. Saanti aika mielenkiintoinen loppu. 57 sekuntia jää vielä jäljelle. Ja se pelataan sitten 6-4 vastaan, eli kyllä on aikamoinen minuutti. Charlie Cook painaa tilanteen loppuun asti. Tässä näin. Tietysti tulee Saarenheimon jalkoihin ja Saarenheimo kääntää sen tuonne takatolpalle ja googlaa sen voimalan sisään. 59-03. Ja Lukon kannalta tietysti äärettömän tärkeä asia oli se, että tämä tuli nopeasti. Nopeasti, just näin. Et siinä ei tosiaan montaa sekuntia mennyt. Et samat tien pelattiin kiekko maalille ja saatiin se maali aikaa. Saarenheimo maalin syöttäjänä, maalitekijänä Charlie Cook, joka lopulta saa sen kiekon aika onnekkaasti itselleen. Tuossa on tuota Kalpan kolme pelaajaa vaikea syyttää. Miehi, kaverilla on tupla miehitys. Ja aloituksen ajaksi Vehänen palaa maalille. Ja nyt Vehänen lähtee. Nyt Vehänen lähtee, 50 sekuntia aikaa jäljellä. Numerot ovat 2-3 tällä hetkellä. Järvinen, ja Järvinen nostaa maalia kohti. Siellä ja Järvinen tekee maalin! 43 sekuntia jäljellä. Olipa rohkea suoritus. 20-vuotias maalivahti Mika Järvinen nostaa kiekon maaliin. Näitä sensaatiota harvoin nähdään. No siis tällaisessa tilanteessa paineen alla, maalin johto, joukkueen vajaalla ja nuori kaveri. Ja Järvinen mietti, että tein vain yhden tänään, ei mennyt oikein putkeen. Joo. Aika on riittävästi, se tulee hyvin huolelle ja hän oli varmistautunut, että nyt se lähtee ja ei näitä liikaa nää. 59-17 maalintekijä Mika Järvinen. Ja kyllähän raumalaisyleisö osaa arvostaa tätä. Kyllä, saa komeet aplodit niin kuin pitääkin. Kyllä. Siis sanoin jo kerran kaiken. Nuori kaveri, nuori maalivahti ja lähtee tällaisessa tilanteessa tuollaista yrittäjä ja onnistuu, niin ei ihan joka päivä sitä leipää. Ei oo.